Poliisipodi ei odita morjesta. Mä oon sen verran hyvä tubettaja, että mä luin mun kommentteja YouTubesta joka päivä, joka tunti, joka minuutti. Vastaan kaikkiin kommentteihin ainakin melkein. Ja tässä tapauksessa kommenttien perusteella tehdään vielä uusi video. Nimittäin Suomi Tube musavideoiden tierlistin jatkoja. Sinne läjähti blöp kommentteja, että missä tämä. Mä sanoin, että nämäkö me laitetaan tähän listalle, niin sit meillä alkaa olleen sillain niin kuin aika täydellinen lista. Ja jos sen ulkopuolelta pitäisi jotakin vielä tänne saada, niin sit aletaan kaivaa jo. YouTuben tynnyripohjalta videoita. Aloitetaan semmoisella rankalla setillä. Oikein semmonen niinku, mitä moni YouTubessa harrastaa ja muutenkin räppiskeneessä on diss-track. Matukan kuolinhuone. Suomi-tube diss-track. Katota kella nousee eka kusi päähän. Tuubi tähdellä vai kusi päällä. Tuutti täydellä sonta boksissa. Väkki podcasti vitun nousussa. Tosi pirtee. Roni Päki ja Mike Päkin podcasti tuli takaisin. Kertokaa mulle, onko se hyvä. Paska jätkä, turha pätkä, vanha läppä. Nään päässäni normi äijä. Paska jätkä, turha pätkä, vanha läppä. Vähän sama energia kuin samalla tavalla lavalla. Haista vittu koko Suomi Tube. Mun kanava on viimeinen kuolinhuone. Niin tässä on muuten nyt mä vasta huomasin, että ennen kuin mä tekkiin se ykkösosan tästä, niin mä en ollut vielä esiintyvä rap-artisti. Mutta nyt tässä on tapahtunut se muutos, että mä oon esiintyvä rap-artisti, joka arvostelee nyt. Eli nyt on, mulla on paljon enemmän legitimiteettiä sanoa. Mun sanalla on enemmän painoarvoa, joten nyt spitataan faksia. Onpa hyvä, että minä olen 4 vuoden sisään perustanut YouTube-kanavani, niin en ole joutunut diss-trackien aiheeksi. All right, Matukka kuolinhuone. 250 000 viewsia tällä videolla. Tässä se näkee, kun shoutouttaa YouTubeessa toisia kreatoreita, niin kuin me tehdään tällä videolla koko ajan, niin silloin sitten potentiaalia saada näkyvyyttä. Ja sitten jos haluaa vielä oikeasti rattastaa toisten nimellä, niin tekee niin kuin minä siinä YouTubettajien ensimmäisen videon tierlistassa, niin laittaa vielä Roni Päkin naaman thumbnailiin, niin ai, easy money. En mä nyt sitten saan oikein mitään. Siinä haukutaan suomalaisia tubettajia. Kyllä mä ymmärrän sen dissitrackin, että se on semmoista suusoittua, mikä joskus räppiin kuuluu aina. Ihan semmoinen dyllili-biitti sillä taustalla. Tuonne se menee. No jaaha, köllöttelemään. Seuraava otetaan täältä tämmönen, mitä pyydettiin useammassakin kommentissa. Kyseessä on Ville Mäkipelto. Ja hän on 100 000 seuraajan kunniaksi tehnyt ilmeisesti puolisonsa kanssa ihmeellisin faktabiisi. Tämä taitaa olla kaunis biisi, joten nauttikaamme Ville Mäkipellosta. Vitjen, all right. Tiesitkö, et perhoset maistaa jaloillaan? Niin se on tää äijä, joka tekee niitä kaikkia semmosia fakta-dokumenttia tai semmosia, niin, tiesitkö-videoita. Ne juo kilpikonnan kyyneleitä. Juoko? Aika kulkee hitaammin avaruudessa. Sen mä tiesin, kun mä oon kattonut Interstellarin. Enemmän on tähtiä kuin meitä. Ja kuiskaa nimellisin fakta olet sä, kun sä oot siinä. Ai että. Tämähän menis ihan jo, Juha Tapio voisi tehdä tästä coveri. Sillä on vielä tämä sama YouTube-setup, niin se videos, eiks vaan? Katsotaan. No tossa vissi on. Onks tää hänen video? Morjes kaikki tässä. No ei se ihan samanlainen ole, mutta siis tämmönen tummaan puhuva ja sininen. Omistettu kaikille 100 000 seuraajalle, ja nyt hänellä on jo yli 200 000. 4 vuotta vanha biisi, 181 000 vievissiä. Ihan en valitettavasti laita absoluuttiseen bängeriin. Hieno biisi, kaunis biisi, mutta joku semmonen timanttinen siitä jää puuttumaan. Mutta ehdottomasti aika makia ja menee itse asiassa aika makean kärkeen. Sitten meillä on tällainen, josta minä en tiedä mitään. Tiedänpäs, kyllä minä tepatuksen tiedän, mutta nimi vaan hämäs, koska tää on hurja riittää. Kyllä se riittää. Onko toi sama fontti, mitä mä käytän? Ei sitä ole.
Tepatus, jos katsot tätä videoa, niin kirjoita tuonne kommentteihin, mitä fonttia käyttäisi. Kyllä se riittää, kun on vähän rahaa ja katsoo mun pään pää. Voi siivillä liittää, lumimoodi päälle ja lähetän täältä. Tiedän mitä haluan ja tulen sen ottaa. Tavoitteet on korkeilla. Punkkua suoraa pullosta, asiallista meininkiä. Vitsi kun tulis kesää. Tää biisi sai mut kaipaamaan kesää. Mä oon kyllä kaivannut sitä aina, kun mä kävelen nykyään ovesta ulos, kun on sitä satanan loskaa. Tai sitten jäätynyttä peilijäätä. Nyt on ollut jo pitkään. Niin miettikää kesää ja punkkupullo siihen ja joku semmonen oikea aurinkoinen nurtsi ja aurinkoinen aurinko vielä kaiken lisäksi. Ja aurinkoiset aurinkolasit ja aurinkoinen paita päälle. Ja tommonen aurinkoinen kollege bugu vielä siihen päälle. Niin aa että. Muuten päästä sisään. Komia Ollie. Ja tuolla olisi Ollie. Tuohon oli kickflippi. Front face kickflip bump. Yli ja ali pumped click kicked bump face lock front click. Ja minä olisi keitannut. Siinä oli Tepatuksen biisi, jolla on yli 100 000 viewsia, jolloin voi sanoa, että on uskomattoman hyvä biisi. Ainoa, mikä musiikissa merkitsee, on YouTube-viewsit. Mä sanon, että se menee tuonne ihan jeesiin. Mukava kesäinen rallatus, hyvää chettiä, hyvä chilli fiilis. Kesällä kun olisi ulkona, jos toi tulisi radiosta, se nostattaisi tunnelmaa ennemmin kuin latistaisi tunnelmaa. Niin se on silloin ihan jees. Tämä seuraava on vähän siinä kiikun kaakun, että otinko mä tätä listaa, mutta kallistuisin, että otin, koska kyseessä on tubettaja, joka on muuttunut muusikoksi. Mutta ilmeisesti tämä biisi on siltä ajalta vielä, kun hän oli tubettaja. Joten se hyväksytäänkö se tähän, tai hyväksytään se tähän listalle. Plus sitten tässä on mukana toinen tubettaja. Kyseessä on Arttu Lindeman, Leijoni Fit, Jake Lahesta, eli taitaa olla siis Jaakko Parkkali. Tällainen rocki ja räpi sekoitus. Nyt on muuttuneet sette ja huurtuneet plekse. On aina kiitollinen, kun saa veljeltä neuvoja. 1,1 miljoonaa vievsiä, herra jumala! Täällä on ihan tuotantoyhtiö, ohjaus, kuvaus, tuottaja, valaisia, leikkaus, tailaus, maskeraus. Ai tässä on Sony Music Entertainment Finland. Oh no, minun pitää mykistää tää siihen videolle sitten. Tässä on ihan levyyhtiö taustalla. No ilmakos se olikin tommonen rallattus, rallatteleva rallatus, joka jää soimaan päähän. Ja ihan jees, mun on pakko sanoa, että ihan jees. Se ei sillä lailla minua sytyttänyt, lämmittänyt, että jos toi esimerkiksi kuulus toisen kerran, niin se saattaa ruveta jo ärsyttää, mutta muutenhan toi oli hyvin tommonen menevä. Mutta jos vertaa esimerkiksi tuohon äskeiseen Tepatukseen, niin siinä oli semmoinen soljuvampi, chillimpi meno mun mielestä. Se oli semmoinen rauhallisempi. Tuossa oli vähän kuitenkin enemmän tommonen niinku in your face attitude, että sun pitää sitä tykätä, että sä et kuunnella sitä uudestaan. Tässä on pari videoa, mitä mä mietin jo edelliseen, mutta ne oli niin vanhoja, niin mä ajattelin, että mä en haluaisi ottaa tällaisia vanhoja mukaan, mutta nyt kun me ollaan kerran päivittämässä tätä listaa uusiksi, niin mikäpä jottei, otetaan sitten vanhoja. Eli auki, Minecraft toimii, meikä on täällä. Next level ja prisonit päällä. Viemäristössä mennään tänään. Miekaltani on nyt kylmä ja terävä. Creeperit kasaan se. Miksi se kuulostaa noin tommoselta ahistelijalta? En pelaa enää koskaan. Roposen peli, Roposen peli. Mä nyt ollaan vähän katumaan sitä päätöstä, että mä otin näitä vanhoja biisiä tähän. No. Myöhästä se nyt. Ja päädytään tilanteeseen, mitä tubelta oikeesti halutaan. Kuinka rekordaa tulevaa Roninkaa, joka ei tiedä mitä elämältään haluaa. Sitä saa mitä tilaa, meillä on Jonnelle tilaa, aletaan Ai, se oli kiitos aivan älyttömästi sulle, että sä katsoit tämän videon. Kaksi päivää takana kovaa uurastusta tämän videon ja biisin eteen. Mikäli sä tykkäsit tästä videosta, muista jättää peukku ylös. Mutta tällä kertaa valitettavasti jätän laittamatta. Seuraava biisi väsätään, kun saadaan 200 tonnia täyteen. Joten muista tilata kanavaa, jos ehdottomasti haluat jatkossa. Se tulee ihan kohta. Yhtä kringiä ja yhtä... En malta odottaa. Nää tämmöset, mitkä on niinku sinun itteensä liittyviä meemejä, jotka on syntynyt sun kanavalla, niin ne kyllä vaatii, että se, sä tiedät ensinnäkin sen meemi ja sä oot seurannut vähän aikaa, että siitä tulee hyvä, suoraan sanottuna hyvä. Mutta mikäpä minä olen sanomaan, sillä on 1,300,000 viewsia, joten paskat tupoksen APC:stä, Roposen peli on huomattavasti parempi biisi, mutta tällä kertaa mennään justiinsa kategoriaan.
Tää vaatii sitä kuuluisaa no shamea. Pokkaa, että sä teet niitä meemibiisejä ja sä oot oma itses ja sä teet oman näköisiä meemibiisejä ja julkaiset niitä nettiin sun seuraajille. Kyllähän Roposen seuraajat varmasti nauttii tästä. Katsotaanpa kommentteja. Kova. Roni Päkki täällä ensimmäisenä kommentoi. Helvetin hyvää verrattuna alkuperäiseen. Paljon parempi kuin oikea versio. Tosi hyvä biisi. Roponen oot paras. Kyllähän se osuu ja uppos. Valitettavasti se ei osunut, mutta kyllä upposi Ionin tierlistille. Robert, mitä se täällä tekee? Villi veikkasi, että se varmaan aikoo Robert repätä. Hän on täysin varma, mitä tää on, mutta hän vaikuttaisi tällä kertaa olevan tosissaan. Poljettuna maahan, nämä vuodet on enää, se ei käy. Turhaan mä pyristelen, loppua ei näy. Tämä on kovaa. Taitaa näkyy, tätä jäpä aistaa, enää ei päätyy. Kumattele ennenä tippaakaan, mä nousen tästä ja näytän teille. Aikaani koittanut on, meikä on vapaa. Nimi on Ruben. Valistuen psykoisän määräksi, vaan karkan täältä iäksi hyvästi. Kerran jos kosketkin katsotkin, tajuat vielä mun itse tuntoni, niin saa sen syrkästä kunnolla kuonoa. Mitä jos es joskus sä olisit mun tukenani, pysyisit mun rinnallaani. Kun on voimabiisi, nyt on voimabiisi. Eli siis tässä nyt esimerkiksi Rupert on joku Jone Veden alter ego, joka on mykkä. Eli hän on varmaan joku tämmönen hahmo, joka näissä videoilla esiintyy. Tässä on monta leijeriä tässä biisissä. Tässä oli heti huomattavasti enemmän tässä Rupert-rapissa niin juonta, tarinaa, draaman kaarta verrattuna äskeiseen. Tää oli paljon parempi. Sanoisin, että aika makia. Menee ehkä tuonne aika makia lista viimeiseksi. En ole Jone Vedetä seurannut tuohon aikaan. Nykyään katselee hänen videoita. Ilmeisesti siellä on jotain jonkunnäköistä loreja tuolla taustalla, niin varmaan huomattavasti vielä enemmän iskee, jos tietää. Mutta 2 miljoonaa viewsia, ei paha. Sielläkin on Roni Päkki ekana. Milloin me saadaan Roni Päkki kommentoi Tupoksen APC? Hei Roni Päkki, jos katsotte videoa, niin kommentoi Tupoksen APC-video, että absoluuttinen bangeri, niin mä pinnaan sen viestistä sinne ylös. Sitten meillä on vielä pari jäljellä. Otetaan tuolta Hornan Koje, Timantti Kuutio. Parodia Hurhur Gamesin Frontside Ollie parodiasta. Parodiasta, okei. Okay. Mä viimeksi sanoin, että ei oteta pelivideoita, mutta nyt tätä oli toivottu aikaisemmassa videossa, joten tässä se nyt sitten on. On kissoja, on koiria, mä timantinneessäin nään. Sitten pukukuuro siihen ilmestyy ja Timut häviää. Timut. Matkapiparikin vahingossa sein! Aivan tajutonta! Tajutonta! Ja mä en ole ikinä kuullutkaan tästä. Mä en ole ikinä kuullut mistä Hornan kojeesta. Mä en ole ikinä kuullut tämmöistä Hurhur Gamesin Frontside Ollien parodiasta. Saatika sitten Timantti Kuutiosta, joka on parodia Hurhur Gamesin Frontside Ollien parodiasta. 1,1 miljoonaa viewsia 9 vuotta sitten. Aivan siis absoluuttinen bangeri. Menee jopa tuonne. Roni Päki eteen. Nyt kaikilla alkoi. Kaikki kun taas naamakkalaa. Jutelillaan ja kankut palaa. Kaikki muka taas aurinkopalvoon. Kesäloma nyt kaikilla alkoi. Kaikki kun taas naamakkalaa. Jutelillaan ja kankut palaa. Tää on jo toinen kesäbiisi tähän listaan, tälle päivälle. Mitkä nuo liikkeet oli? Tästähän mun olisi pitänyt varastaa Tupoksen APC livekeikalle Movesta. Kattokaa nyt tää vinkaretta. Tuommoisella liikkeellä olisi pitänyt mennä, niin se Tupos olisi sitten räjähtänyt. Group Block, niin siitäkö se nimi tulee, Grouppi. Aivan siis, no ei, aivan absoluuttinen bangeri se ei ole, mutta aika makia. Oikein hauska kesäinen biisi. Pistetään tuonne keltaista taustaa, niin sopii hyvin yhteen tuonne Niko ja Santun viereen. Odotan Groupilta jotain päivitettyä kesähittiä vuodelle 2024. Sitten meillä on vielä yksi. Sanoin äsken, että ei samalta kanavalta 2 biisiä, mutta tässä tehdään poikkeus, koska Justimus Filmsillä on niin monia eri hahmoja,
että tämä voisi käytännössä olla eri kanavalta. Viimeksi meillä oli Masa ja Teurastajat, nyt meillä on Jorma, Reino ja Fabio. Ja tämä on jo kolmas kesäbiisi tälle päivälle. Niin naturellin näköiset rantaleijona karvat. Miksi niitä sanotaan? Rintakarvathan ne on. Niin. Viiksetkin on viimeisen päälle. Jorma, Reino ja Fabio tulee valottaa noimaa rantoja. Vittu, miten tuolla yöllä on nuo aika tuuheat karvotukset. Et oo koskaan nähny mun kaltaista rantaleijonaa. Aivan tajutonta meininkiä. 3,1 miljoonaa Vievsi-nimistä asiaa oli tällä videolla. Ja se video oli Justimus, Philips, Jorma, Reino, Fabio, Rantaleijonat. Pitäisi tehdä comeback. 7 vuotta sitten tullut kommentti, että pitäisi tehdä comeback. Ilmeisesti he eivät ole vielä tehneet comebackia, mutta olen samaa mieltä. Pitäisi tehdä comeback, koska oli aivan absoluuttinen bangeri. Menee sinne toisen Justimus, Philips, eli Masa ja Teurastajien videon väliin. Kohta absoluuttinen bangeri-rivi on vaan Tupoksen ABC. Ja loput Justimus Filmsin videoita. Mutta se voi olla, että part kolmosta ei tule, koska niin kuin sanoin, että kommentteja kyllä tuli part ykköseen, että teet tämä ja tämä, mutta alkaa oleen aika lailla koluttu yhtään legitit SuomiTuben musavideot. Vai oletko eri mieltä? Luen kaikki kommentit. Vastaan jokaiseen kommenttiin, joten kirjoita se tuonne alas. Samalla kun kirjoitat, muista lossauttaa subscribe-nappia. Tai niin kuin hyvä ystäväni Assemblyllä sanoi, että painakaa subscribe. Nähdään ensi videolla.